Siis terveiset täältä Brysselin kaupungista. Tällä hetkellä täällä akuutteina asioina pyörivät myös luontoon, ympäristöön liittyvät kysymykset. Ja meppiä on täällä mietityttänyt, että onkohan se ruoka ja puhdas juomavesi ihmisen oikeus vai pelkkää puhdasta kauppatavaraa. Euroopan parlamentissa oli käsittelyssä sellainen kokonaisuus, jossa käsiteltiin veden oikeutta veteen. Paketin nimi oli Right to Water, ja parlamentti äänesti siitä, ja yhteisin päätöksin enemmistöllä ratkaisimme asian niin, että vesi on jokaiselle kansalaiselle perusoikeus, ei mitään kauppatavaraa, josta lähdetään tekemään laajamittaista bisnestä niin, että köyhimmät maat olisivat jälleen kerran vaikeammassa asemassa suhteessa rikkaisiin länsimaihin. Tällä hetkellä suuri osa maailman kaupungeista kamppailee puhtaan ilman, puhtaan kaupunki-ilman puolesta. Tarvitaan paljon sellaisia tuotteita ja innovaatioita, joilla ilmaa pystyttäisiin puhdistamaan. Suomessa on osaamista, osaavaa henkilöstöä, toimijoita, innovaatioiden tekijöitä, rakentajia, jotka pystyisivät suunnittelemaan ja tekemään sellaisia järjestelmiä, joilla maailmalle sekä puhdasta ilmaa että puhdasta juomavettä pystyttäisiin tuottamaan. Hyödyntämällä niitä kaikkia mahdollisuuksia, mitä meillä kotimaassa on puhtaan ilman, puhtaan juomaveden, puhtaan ruoan ja omavaraisen energiatuotannon alalla, me voitaisiin tehdä todellinen vastaisku Sipilän leikkauspolitiikalle, joka hyvin yksisilmäisesti keskittyy viemään ihmisiltä palkkaa, mikä edelleen heikentää kotimarkkinoiden vetovoimaa ja myyntiä ja sitä kautta omalta osaltaan edelleen kurjistaa suomalaista yhteiskuntaa.